Vuodenvaihteen jälkeen Office 365 on ilmestynyt uusi toiminto nimeltään Ryhmät. Tällä Ryhmät-toiminnalla voi ylläpitää esimerkiksi keskustelua, voi jakaa tiedostoja ja ylläpitää yhteistä kalenteria. Mutta ehkä tärkeämpää on se, että voit luoda ryhmän vaikka koko luokalle. Tätä ryhmää voit sitten hyödyntää, kun olet jakamassa esimerkiksi kansiota. Luot uuden ryhmän tällä tavalla. Kun valitset nimen, on tärkeää, että käytät jotain tiettyä kaavaa. Jos valitset luokka 1, kukaan muu Vaasassa ei pysty sitä samaa nimeä käyttämään, ja voi olla vaikea tietää, kenen koulu on kyseessä. Jos esimerkiksi on kyse Länsimetsän koulusta, niin voit koulun sisällä päättää, minkälaisen lyhenteen otat käyttöön. Hyvä tapa on esimerkiksi käyttää 3 ensimmäistä kirjainta. Ja sen jälkeen luokka. Et varmaan halua, että tämä ryhmän keskustelu olisi julkinen, joten valitse yksityinen. Luomme kansion, jonka nimi voi olla vapaasti valittavissa. Kun kutsumme näitä henkilöitä, meidän ei tarvitse siis poimia yksi oppilas kerrallaan, vaan hyödynnämme tätä ryhmää, jota olemme tässä luoneet. Tässä tulee huomioida eräs seikka. Jos kirjoitat LN, niin tämä ei löydä mitään tuloksia, koska hakukone ei tunne ääkkösiä. Jos sen sijaan haemme LAN, niin hakukone löytää tämän ryhmän, vaikka siinä onkin tämä kirjain. Voimme valita, saako ryhmä muokata sisältöä tai vain tarkastella, ja luomme tämän ryhmän.